Tervetuloa seuraamaan meidän päivää Tunnit täys -festivaaleilla. Päivä alkoi tietysti aivan saatananmaisessa kiireessä, kun minä vielä meikkasin ja muut jo odottivat, että lähdetään nyt äkkiä. Paikalle päästyä meillä alkoi välittömästi soundcheck, joka sujui erinomaisesti. Tässä me kaikki ihastelemme hienoja elektronisia laitteita. Kävimme myös Hesessä syömässä. Ja sitten olikin jo keikan aika. No niin, nyt meillä on keikka ohi. Meni tosi hyvin, oli jännää. Mä en kuvannut backstageilta mitään, koska siellä ei saanut kuvata. Ja toisekseen mä vaan tärisin ja jännitin kovasti sitä. Mutta nyt se on ohi. Meni tosi hyvin ja oli tosi siistiä päästä näinkin isolle lavalle. Ja tosi monta ihmistä tuli myös katsomaan. Että hyvä fiilis, mä oon varmaan ihan tulipunainen. Mutta aurinko pahtoi aivan suoraan siihen, missä me soitettiin lavalle. Ja tosiaan oli kyllä mahtava päivä, että toivottavasti päästään lisää vetää tämmöisiä. Loppukesästä on luvassa ihan kunnon tapahtumaa, josta me sitten kerrotaan kyllä enemmän lisää. Mutta joo, tää meni tosi hyvin. Mä saatoin palaakin siihen. Ja tuli myös faneja pyytämään valokuvaa yhdessä. Oli tosi kiva nähdä. Että kiitos kaikille, jotka tuli vielä juttelemaan. Oli tosi ystävällisiä ihmisiä. Ja tosiaan mulle saa tulla juttelemaan kyllä keikan jälkeen. Mielelläni tutustun kaikkiin kuuntelijoihin ja muutenkin. Ihanaa. Mut roudaa kamoja. Mä oon vähän turhana, koska mua pyydetään aina poistumaan tieltä. Koska kuitenkin jokainen haluaa hoitaa ne omat kamansa. Ja kun mulla ei ole muuta kuin mikrofoni, ja nyt mä käytin vielä paikan omaa mikrofonia, kun oli vähän laadukkaampi, niin mä oon täällä nyt vapaa-matkustaja tosiaan. Ja mun tehtävä oli kuvata vähän videoa tästä. Mutta joo, näkyy kikkaasua. Mä oon tosiaan tehnyt tän toppikorsettijutun ihan itse alusta asti. Joo, semmoista. Nyt me lähdetään kotia kohti.